La Perla, Helmi kitaroiden joukossa. Mä oon nyt viime vuosina aika paljon semmoinen kitaristi kuin Jyrki Myllerisen kanssa tehnyt semmoisia hoivakotikonsertteja, jos on vanhat ihmiset ja ne ei pääse usein mihinkään konserttiin enää, niin me ollaan soitettu siellä. Ja siellä on yksi kokemus, että mä viritin kitara vaan ja sitten soitin pikkuisen, niin kuin, sitten vanha rouva niin kuin kysyi, saanko kysyä, onko kitaroissa ero kun mä kuulen tämän ääni ja sitten jotenkin se sattuu, että onko kitarassa jotain niin kuin erilaista. Sitten, mikä se nyt oli jotenkin, että se ääni niin kuin kosketti häntä. Se oli tämä La Perla niin kuin kopio. 1800-luvulla elänyt espanjalainen kitaran rakentaja Antonio de Torres valmisti elämänsä aikana noin 300 kitaraa. Yksi niistä on nimeltään La Perla, Helmi. Tämä on La Perla-kitaran tarina ja kertomus siitä, kuinka se päätyi Suomeen. Minä olen Rodi van Gemert, olen kitarataiteilija ja kitarasoitin opettaja. Olen muuttanut Suomeen Hollannista vuonna 2000 ja asun Helsingissä. Katajanokan kitarasalonki, marras-joulukuu 2021. Mä voin kertoa se koko tarina itse asiassa, miten mä niin kuin päädyin tähän juttuun. Se on aika pitkä tarina ehkä. Mä oon ihan alusta asti ollut opiskeluajasta, kun mä opiskelin Amsterdamissa Velen konservatoriossa, niin semmoinen vähän niin kuin fokusoitu niin kuin ääniin. Se on jotenkin, mun opiskelukavarit sanoo aina mulle, että Rodi on niin kuin äänifetisisti. Jotenkin obsessoitu. Niin kuin, että mä käytin tosi monta tuntia niin kuin yritän löytää just se soiva ääni, miten se niin kuin syttyy, miten se kaikuu ja miten se viritetään. Ja tietysti niin kuin luonnollisesti alkaa hakea niin kuin eri soittimista eri asioita, niin kuin tutkii eri soittimet, miten ne antaa ja miten ne toimii. Ja sitten muutin Suomeen ja mä tavattiin Uven kanssa. Ja Uvella oli sellainen vanhan ajan kitara, tämmöinen mikä on siellä seinässä. Toi Valenciassa tehty Salvador Ibanez kitara. Ja hänen kitaro oli vuodelta 1896 tai jotain semmoista. Ja sitten mä kokeilin sen ja se on täysin erilainen. Se rakenne on pikkusen erilainen kuin moderni kitara. Ja sitten siellä oli se diskantti, eli korkeimmat äänet oli vähän semmoinen niin kuin hunajamainen. Tiedätkö, jos kuvitellaan hunaja, se on kultainen, semmoinen kultainen soundi. Todella lämpeä. Mä jotenkin innostuin siitä vanhan soittimien äänimaailmasta. Niin sitten mä sanoin, että mä haluan myös semmoinen soitti. Mä oon Uwe Floran. Olen kitaristi, soitinrakentaja ja opettaja. Jos meillä on jotain historiaa, me voi sanoa, okei, meillä on jotain vanha pöytä, me voi katsoa sitä, mutta se soitin, se antaa ääni. Se on se sama ääni, mitä silloin, vaikka 150 vuotta joku on soittanut, se sama ääni tulee uudelleen. Tai mahdollisimman se sama ääni. Ja se on todella semmoinen hieno juttu. Se on ikään kuin semmoinen aikamatka.
Antonio de Torres aloitti työuransa puusepän oppipoikana ja opetteli tämän jälkeen kitaran rakentamisen taidon. Torres uudisti soitinta muun muassa suurentamalla sitä ja muuttamalla etukannen rakennetta. Torres-kitarat ovat nykyisen klassisen kitaran kantamuoto. Ne ovat kitaroiden Stradivariuksia, haluttuja ja arvokkaita. Kaikkein tunnetun on La Leona. Ja se oli tavallaan se ihan ensimmäinen niin nykykitaran malli. Ja Torres ei ole koskaan myynyt sitä. Se oli hänen referenssisoittin. Aina vähän hios lisää ja näin. 95, thank you. À 95 000 €. 95,000 euros against you online. Do you want 100? À 95 000 €, 100 000 bien sûr. À 100 000 € nous sommes maintenant. Ranskassa myytiin marraskuussa 2021 huutokaupassa Torres-kitara 142 000 eurolla. Torres teki kitaroita 2 jaksossa ja numeroi vain myöhemmällä jaksolla tekemänsä kitarat. Torres-kitaroista on liikkeellä laittomia kopioita, joiden väitetään olevan oikeita Torres-kitaroita. Ranskassa kaupattiin kitara numerolla 35, mutta Etelä-Amerikassa on Torres-kitara, jolla on sama numero. Ranskan kitara on kuitenkin luultavasti se aito. Ce n'est plus votre enchère sur internet. À 130 000 €. Est-ce que c'est bien vu? Sehän on tehnyt arvioitaan noin 300 soittimia. Ja niin kuin vitsinä sanotaan, että näistä on jäljellä 500. Mutta siis aidoksi todettu on noin 140 visin. Mutta ne popsahtaa siellä täällä välillä, niin kuin täällä Lapellakin tulee. No, joka tapauksessa mä sain kanssa ostettu sellainen sama tyyppinen vanhan ajan kitara. Ja mä soitin Tokiossa yksi konsertti tällä kitaralla just. Ja sitten yleisössä oli sellainen säveltäjä kuin Juan José Eslava, joka on mun ikäinen. So I am Juan José Eslava Cabanellas, and I am a musician, composer, living in the north of Spain, in Pamplona, and very friend of Rodi Van Gemert, the guitar player. Sitten konsertin jälkeen hän tuli niin kuin kiittämään ja sanoi, että kiitos konsertista ja mä huomasin, että sä soitat vanhaa kitaraa, että mikä se on. Ja mä selitin ja sitten se huomasi, että mä oon aika innoissaan tästä vanhan kitaramaailmassa. Sitten hän sanoi, joo, ja sitten sun soittotyyli sopii tosi hyvin tuommoisen niin kuin vanhaan kitaraan. Että tiedätkö, meillä on perheessä myöskin vanhaa kitaraa. Ja niin kuin, mietin, niin kuin, ehkä olisit se kiinnostunut siitä. Sitten mä sanoin, no totta kai, mikä se on. Sitten sanoin, no Torres. Sydän pysähtyi, että mitä ihmettä. Mä olin ollut just ihan Uven kanssa ennen kuin mä menin Japaniin silloin. Ja hän oli saanut valmiiksi just hänen oma Torres-kopio. Hän teki kopio sitä Tarregan niin kuin Torres-kitarasta. Ja mä olin seurannut melkein niin kuin päivittäin. Mä olin mukana. Aina kun piti liimata jotain, mä olin se 3. kettä ja mä pidin kiinni. Ja sitten aina olin avustamassa, annan niin kuin työkalut. Mä olin koko ajan mukana. Meillä oli puhetta jo, että se tulos oli niin hieno, mitä hän oli tehnyt. Mä tilasin häneltä myöskin niin kuin kopio. Että mä otin ihan sinne Torres-maailmassa. Sitten tulee Juan José siellä, niin kuin, ihan meillä on perheessä Torres, niin kuin, kiinnostaako sinua? No haloo, totta kai kiinnostaa. I talk, of course, about Guitar Torres and Rodi. Yeah, heart attack, something like that. Ja sitten konsertin jälkeen mentiin niin kuin ravintolaan ja hän kertoi se koko soitin niin kuin taustaa, että miten se on niin kuin hänen perheessä. This guitar was in my family for many years. The history is long. 140 years it was in your family. Yeah. Kitara on ollut suvussani useiden sukupolvien ajan. 140 vuotta. And I think everyone
who owned the guitar Kaikki ovat in tehneet the time, parhaansa sen kanssa. did his best, simply. Sitten aika pian niin kun mä menin sinne Madridiin, missä se kitara oli, ja Uven kanssa me käytiin katsomaan ja otettiin se tänne Suomeen. Ja me päätettiin, että me tehdään kopio. Se oli hieman kiinnostava projekti ja se oli täällä 3 vuotta. Mä oon aina palannut siellä takaisin. Mä oon tehnyt piirustuksia siitä kitarasta ja mulla on nyt kokemus, mitä se kansi rakentaminen, tämän tyyppinen kansi rakentaminen on. Ja se oli todella hieno aika. Uwe sai tää kopiolla Perlasta valmiiksi, oliko se vuonna 2010. Ja siitä lähtien mä oon käytänyt tää kitara niin kuin pääsoittimena. Kaikki konsertissa ja levytyksissä ja kaikissa. Miksi just kitara? Kitaran ääni, jos on hyvä ääni, niin se vaan kun menee niin suoraan sydämeen. Ja sitten, että sä kosketat sen ääni, tai ne kielti ihan sormen päille. Et siellä ei ole mitään välissä niin on urku tai piano, siellä on iso koneisto siinä välissä. Että, niin suoran kosketuksen. Ja sitten se soitin on mun kroppan vastaan ja se resonoi ja sitten mä tunnen se niin kuin vibraatiot niin kuin masuun ja käsiin ja suoraan. Se on vaan niin mukavaa. Hey, Juan Jose, Yes. first we made 10 years ago, or more than 10 years ago, we made a copy to really study the instrument as it is, and that has been my main instrument since then. Wow. Yes. How do you feel about the fact that now we have kind of a new solution, a new way to give the La Perla a new musical life? How do you feel about it that we made this decision? Monta vuotta me ollaan niin pohdittu tätä tilanne, mutta nyt ollaan sovittu, että mä ostan tää alkuperäinen La Perla kitara Juan Josen perheeltä ja kaikki ovat siitä niinku samaa mieltä, että tämä on hyvä tie nyt tämän soittimen niinku tulevaisuuden kannalta. So first of all, I liked adventure. So I like movement. Minä pidän So seikkailusta ja when liikkeestä. things, Liike on move, elämää. it creates movement, Joten olen and hyvin movement innostunut. creates life. And so I'm very excited. Kitara on kuitenkin vuosien saatossa kokenut kovia. Sen oma kansi on mennyt rikki ja vaihdettu uuteen. La Perlan saaminen alkuperäistä vastaavaan soittokuntoon ei ole yksinkertaista. Uwe Floratin tehtävänä on koettaa restauroida La Perla takaisin soittokuntoon. Kitaran rakentaminen ja korjaaminen, se on täysin eri maailma. Se on jo se koko prosessi, se on aika jännittävä juttu, koska se edelleen ei ole tiedossa, mitä soitin sillä tulee. Me ei oikein tiedä, että se kitara ei ole soittokunnossa. No, täysin rikki. Eikä me tiedetään loppujen lopuksi, tuliko hyvä soittaja vai ei. Se on se jännä juttu. Toivotaan kyllä, mutta ei voida tietää.
Niin, mitä se on niin mielenkiintoinen tämä kitara, koska se koko historia on niin kuin tiedossa. Kuka on tilannut, että se on tämä Juan Josén iso isä. Mä en nyt ihan muista, että monesko sukupolvi siinä on, mutta vuodelta 1882 niin se valmistui se kitara. Ja tässä itse asiassa on kuva sitten ekasoitijasta. La Perlan ensimmäinen omistaja oli Juan José Eslavan sukulainen, andalusialainen kitaristi ja säveltäjä Pedro Aguilera. Aguilera kiersi soittamassa ympäri Andalusiaa ja sanotaan, että hän oli Francisco Tárregan lempioppilas. Pedro Aguilerasta on valokuva La Perla-kitaran kanssa. Siinä hän näyttäytyy vakava ilmeisenä, poseeraten salongissa soittoasennossa, La Perla polvellaan ja koroketyyny jalkansa alla. Tämä on se kitara. Ja hänestä on aika paljon löytynyt tämmöisiä lehtiartikkeleita siitä ajasta. Ja yksi on jopa aika kiva, että siitä kirjoitetaan, että konsertissa on 2 soittajaa. Senior Robles, joka on hänen opettaja. Aguilera oli vielä suht nuori ehkä siellä, se oli sen oppilaan. Ja ne käyttää 2 Torres-kitarat. Ja yksi on Cipressistä ja taas toinen on ruusupuu, se tumma puu. Ja tämä La Perla on just sitä. Pari vuotta sen jälkeen, kun La Perla oli valmistunut, eli nyt on sitten vuosi 1884, jouluaatona tapahtui todella tuhoisen maanjäristys Almeriassa ja silloin oli myöskin poikkeuksellinen kylmä talvi, jossa oli todella paljon lunta. Ja semmoisessa tilanteessa niin ruusupuu, etenkin kun se on ihan just uusi rakennettu ruusupuinen, soiti halkesi. Sitten Pedro Aguilera on vienyt sen takaisin Torrekselle, että hei, tässä on tosi kova iso halkema tässä pohjassa ja voit se korjata sen, kun tämä ei soi. Sähän tietysti remisee joka paikka. Taustalla soiva rahiseva äänitys on vuodelta 1899, 17 vuotta La Perlan rakentamisen jälkeen. Kitaraa soittaa kitaristi ja säveltäjä Francisco Tárrega, jota sanotaan modernin kitaran soiton isäksi. Tämä nauhoitus on tiettävästi ainoa tallenne Tárregan soittoon. Antonio de Torres teki kitaroita myös Tárregalle. Kerrotaan, että eräs rikas appelsiinin kasvattaja Castellonista ihaili Tárregan soittoa niin, että halusi ostaa tälle oman, edistyksellisen Torres-kitaran. He lähtivät yhdessä tapaamaan kitaran rakentajaa Sevillaan. Torres toi Tárregalle ensin halvemman kitaran, mutta kuultuaan Tárregan soittoa hän vaikuttui syvästi. Tämän seurauksena hän haki takahuoneesta paremman kitaran, jonka oli alun perin rakentanut itselleen. Ja tämän kitaran appelsiinin kasvattaja sitten osti Tárregalle. Loppujen lopuksi Tárrega omisti 3 Torreksen tekemää kitaraa ja sävelsi ja soitti musiikkia niiden soinnista inspiroituneena. No Tárrega se oli näitä ensimmäisiä soittajia, jotka osasi hyödyntää tämä uusi kitaramalli. Oli toinenkin Arcas ja näin, mutta hän on kaikkien tunnetuin. Se hakee sellainen symbioosi, mikä on
pianossa voi tehdä, siellä on harmonia, sä voit tehdä semmoisia kudoksia, jos on basso, väliäänet, melodia, tiedätkö? Kitaralla sä voit tehdä myöskin, mutta pikkusen enemmän limitit, mitä viululle ei taas voi tehdä. Mutta sitten taas pianolla sä et voi tehdä kaikki ne pienet niin kuin äänivärit, mitä kitarassa on. Se voi terävää ja pehmeä. Plus sä voit tehdä ne glissandot ja vibrato samalla tavalla kuin viululle. Kitara on siinä jotenkin aika ainutlaatuinen. Ja sitten hän oli ensimmäisen, joku yhdistää tavallaan ne parhaat puolet. Tarregan ja Pedro Aguileran suhteesta kertoo aika paljon se, että Tarrego on omistanut hyvin iso kappalekin Pedro Aguileralle. Se on sen Serenata Española. Ja sen lisäksi meillä on vielä kuva Tarregasta, jossa hän on itse kirjoittanut omistuksen Pedro Aguilera. Siellä lukee: A mi amado amigo, el distinguido concertista de guitarra, señor Don Pedro Aguilera. Eli suomeksi: rakas ystävälleni, erittäin arvostettu kitarataiteilija Don Pedro Aguileralle. Sitten Aguilera kuoli 4. toukokuuta 1910. Hän oli noin 50-vuotias. Ja lehden muistokirjoituksessa lukee, että hän oli Tarregan discipulo predilecto, eli suosikkioppilas. Maaliskuun 2022 alussa Rodi lentää Espanjaan hakemaan La Perlan Suomeen. Los ordenadores portátiles deberán ser apagados y guardados en su equipaje de mano. Otros dispositivos más ligeros, como son los teléfonos móviles o tablets, pueden permanecer sostenidos en la... Yo, Pedro, no era ya mi bisabuelo, era una figura lejana. Para mí era una figura lejana. Era la figura de la que me hablaba mi abuelo, de que tocaba la guitarra y que era director del conservatorio. Juan Josén äiti Isabel Cabanellas kertoo, että Pedro Aguilera oli hänen iso-isänsä. No recuerdo más. Y luego en Sevilla. Isabel ymmärsi jo lapsena, että tämä kitara oli jotenkin erityinen. Pedro Aguileralta La Perla siirtyi hänen pojalleen Adolfo Aguileralle, joka oli jokilaivan kapteeni ja kitaristi. Pues mira, mis grandes recuerdos es que me decía, ven, que ahora voy a tocar. Y todas las mañanas se reservaba 1 hora o 2 horas siempre tocando la guitarra. Kun olin lapsi, isoisäni Adolfo soitti kitaraa joka päivä noin 2 tunnin ajan. Hän oli jo vanha silloin. Vaikka hän oli pääasialliselta ammatiltaan laivan kapteeni, kitara oli hänelle hyvin tärkeä 2 eri syystä. Se toi hänelle soittamisen iloa ja liittyi myös hänen isänsä Pedron muistoon. Soitin oli puhunut hänen isälleen. Una nueva vida. Una nueva vida. Sí. Y que es un trabajo grande. Volverla a la vida no va a ser un trabajo pequeño. Nueva vida y larga. Nueva vida y larga. New and long life. La Perla matkustaa Suomeen lentokoneen matkustamossa omalla istuinpaikallaan. Täältä tullaan. Katajanokan kitarasalonki, kevät 2022. La Perlan kunnostus alkaa. No moi. Moi Joel.
Moi Kori, miten menee? Hieno soitin. Tämä on kevyt. Joskus Niin. moderni kitara on hirveän painavia. No se on historiallinen. Eli kun se on korja, se antaa semmoinen kuva, mitä, ja se on ainutlaatuinen. Että se ei ole vaan rikkinäinen. Siellä voi saada vielä soitin. Se soittaa vielä. Mä soitan vielä vähän. Vaikka se kuulostaakin niinku halpais landolla. Tässä Restaurointi on tietenkin, se iso kysymys on kun aloitat semmoinen työ, paljonko sä muutat sen vanhan soitin, että sä saat sen soitokelpoisen. Ja varsinkin kun se pitäisi tulkitse myös toinen työ. Miksi Tors on tehnyt niin, ja kysyminen on varmasti semmoinen salaisuus tässä koko jutusta, että sä kysyt miksi. Miksi se on laittanut tuossa viivaa, ei tuossa. Siellä tulee semmoista ymmärrystä. She has, my mother has a lot of memories of her grandfather, Adolfo. It seems that he was also a very joking person. He had a long barb and was always hidden inside. Juan José Eslava kertoo. Äidilläni Isabelilla on paljon muistoja isoisästään Adolfosta. Hän piti kujelusta ja piilotti partaansa pieniä lahjoja lapsia varten. Hän oli kuin joulupukki. Y luego lo que más me gustaba es que me decía, ¿qué quieres que te toque? Pues no sé, la cajita de música, abuelo. Y entonces me tocaba la cajita de música. Y otras veces me quedaba pues calladita escuchando. Y qué bonito. Isoisä Adolfo kysyi pieneltä Isabelilta, mitä halusi kitaralla soitettavan. Tyttö vastasi, Vox-musiikkia. Isabel tarkoitti Tarregan kappaletta Alborada cajita de musica, joka jäljittelee pientä soittorasiaa. Hän halusi kuulla sen uudestaan ja uudestaan. Tarina kuului sinne perheeseen niin, että siis Pedrolla oli 3 poikaa. Adolfo, Federico ja oliko se Julio? Mä en ole ihan varma. Mutta hän antoi kuitenkin molemmat Torres-kitarat Adolfolle. Sillä oli, perheessä oli 2. Yksi vähän halvempi ja sitten La Perla. Yksi veljestä seurusteli naisen kanssa ja sitten Adolf ikään kuin varasti sitä nainen sillä tavalla, että hän kutsui siitä veneretkelle ja sillä oli kitara mukana ja hän soitti kitara siellä veneretken aikana ja sillä tavalla niin kuin, ikään kuin varasti sitä naista. Ja sitten ne alkoi seurustella ja meni naimisiinkin. Ja sitten monta vuotta oli vähän Kiina niin kuin veliksen keskellä, ne ei ollut puhaväleissä kuulemma. Sitten Adolfo antoi sitten sille veljelle niin se halvempi Torres-kitara, että ikään kuin sovituksena hän antoi se halvempi Torres-kitara. Ja sitten sen jälkeen oli taas puhaväleissä ilmeisesti aikamoinen tarina. Että kitaran kanssa niin kuin varasti veljen rakastettu ja meni tosiaankin sen kanssa naimisiin. Me pedía que pintara
porque él sabía que yo era pintora. Y entonces decía, ahora píntame el mar. Y ahora tengo la guitarra encima mía, y ahora toco, y ahora me pintas el mar. Como unía en unos momentos últimos, que yo ya era... Kuolinvuoteella maatessaan Adolfo pyysi Isabelia maalaamaan hänelle meren. Tuolloin noin 20-vuotias Isabel toteutti isoisänsä toiveen, ja Adolfo sai kuolla katsellen merta ja pidellen La Perla-kitaraa sylissään. Isoisälle oli tärkeää, että La Perla saisi jatkaa musiikillista elämäänsä myös hänen kuolemansa jälkeen. Ja sitten tämä dramaattinen juttu oli sitten, että joku lapsi on vahingossa astunut siihen kannen päälle, se kitara päälle. Kansi meni rikki. Aitsi. Kitara siirtyi suvussa lopulta Juan José Eslavan vanhemmille, jotka omistivat piirustustudion. Siellä seinällä kitara roikkui vuodesta toiseen, vailla ääntä ja miltei unohdettuna. Nyt voi ottaa kielet. Kuin helmi meren pohjassa, kitara odotti uutta löytäjäänsä piirustustudion seinällä. Lopulta eräs perhetuttu muusikko tunnisti kitaran aidoksi Torres-kitaraksi. Tiedätkö, tämä on niin kuin Torres, että oikeastaan nämä on niin kuin arvosoittimia, että teillä on nyt velvollisuus pitää huolta tästä kitarasta ja oho. Sitten oli, okei, mitä meidän pitää tehdä. Niin, sitten ajattelin, ehkä pitää viedä jonnekin niin kuin korjattavaksi tai jotain joku tekee vielä. Oikein niin kuin tarkoitti oikein hyvin, tietysti, mutta ne on vienyt semmoisen nuori, joku niin kuin halusi tulla kitaranrakentajaksi, että voisit se korjata tämän. Ja sitten se on melkein oikein tuhonnut sen. Ja jotenkin se aika oli erilainen, että hei, kyllä mä otan tämän kansi pois, se on niin rikki. Kun hän kertoi mulle, että mä olin, voi ei, kun se kansi on niin tärkeä. Että, joo, mutta mä olen säilyttänyt sen kansi. Eli se on vielä, vaikka ihan rikkinäinen, se on niin kuin olemassa. Ne. Jokin asia rikkinäisen kitaran ulkomuodossa ja olemuksessa esti perhettä heittämästä sitä pois. Torres on niin kuin, tässä La Perlassa on käynyt kaikki sen parhaat ja kalliimmat niin kuin puut. Eli se on niin kaikille mausteille se kaikkien kallein malli. Antonio Torres considered his instrument, this concrete instrument, kind of special instrument compared to other instruments of his production. Nyt on tämä kitara tässä sellaisena, mikä se nyt on. Eli täysin väärälle kannelle ja ihan täysin puristuksessa, vai mitä sanotaan, siellä on jännitteitä joka puolella. La Perlaan on siis tehtävä myös uusi kansi. Onneksi Uwe Florat voi ottaa mallia tallessa olevasta alkuperäisestä kannesta.
Periaatteessa siellä ei voi sanoa, okei, siellä ei ole mitään, ota kansi pois ja laita kaikki halkimet kiinni ja sitten sivu vahvistetaan siellä, missä se on paperiohunen tai vielä alle paperiohunen. Ja sitten on uusi kansi ja sitten otelalta takaisin ja sillä siisti. Se saattaa kestää puoli vuotta, saattaa myös kestää 1,5 vuotta. Mitäs, eikö sua pelkää, niin jos sä teit tommosia juttuja? Sulla ei ole mitään pelkoa. Että kun otat pois? Niin, jos rupeat tekemään aika rajuja asioita, niin eikö sulla mitään pelkoa? Ei. Eli tuosta on... Näitä vielä kerran nämä hammasjutut. Tuosta se on... Se kuuluu. Tuosta... Joo. Se ei kuulu, mutta tuossa. Tämä niin restaurointityö, niin toki asiat voi tehdä nopeasti, mutta tässä voisi vertailla, että jos vaikka löytää uusi Tutankhamun hauta ja sitten lähdetään vaan iso lapion kanssa niin kuin tsak nostamaan sitä hiekkaa siellä ja sitten nyt onkin muumion pää niin kuin poikki, että harmi paikkaa. Eikä siellä mennä ihan pieniä niin kuin milli tai vähemmänkin. Olen tehnyt samalla tavalla vähän arkeologista työtä. Täällä ihan pieni skalpelilla vai mikä on ne kirurgiveitsit. Tämä on hidasta työtä, et ei vaan yhtään mitään niin kuin tieto mene pois. No mulla oli siellä semmoisia oma keinoja. Ajattelen siellä sitten, Eli se tulee, mä voin ottaa sen semmoinen oma pahuus, että nyt haluan sen kuitenkin pikkuisen nopea tekee, ota isompi veitsi tai jotain semmoista. Ja sitten kun mä huomaan semmoista, että sitten mä on lopettanut sen, tai kaikenlaisia. Mä oon laskenut 30 ja käytänyt jotain runoja ja sitten on yritän muistaa sen runon hoitamisen mä oon tehnyt, että sitten se jaksat semmoinen koko päivä. Alkaako sulla vähän olla niin kypsätään, sä haluat viedä tää nyt loppuun, niin se on jo kestänyt melkein vuoden. Joo, kyllä se on. Mä muistan, että sä oot saanut uunta esimerkiksi, kun piti mietitään niin tää yksi vaihe, jos oli vähän vaarakin, että se koko kitara olisi romahtanut. Se on uneen. Se oli stressaavaa. Joskus mä oon nähnyt unia tosi elävästi, että mä olin joku kappale sisällä. Ja mä niin näin ne kaikki äänet, niin ne seurasta ja mä pystyn niin kävelemään niitä ympäri. Että ikään kuin se musiikki oli pysähtynyt ajassa. Kun mä heräsin, mä niin olin ihan hirveän niin onnellinen. Hyvä kansi mennä päällä. Eikä tätä ole. Ei, se on ihan hyvä. Ei mene mitään yli. Se meni ihan... Maaliskuussa 2023 La Perlan restaurointi valmistuu ja kitara on taas soittokunnossa. Sitten on totuuden hetki. Niin. La Perla on ainoa Torres-kitara, jonka sisällä, valmistajasta kertovan pohjasetelin yläpuolella, on erillinen paperin pala, johon on kirjoitettu soittimen nimi. Siellä lukee La Perla.
onko Torres antanut sen nimi. Jos näin olisi, tämä olisi todella poikkeuksellista. Vuonna 1884 kylmän talven seurauksena pohjastaan haljennut La Perla-kitara vietiin Torrekselle korjattavaksi. Ja Torres on sitten seteleiden, molempien seteleiden alle laittanut uusi paperi. Ja se näkee, siellä on yksi pätkä, jossa se on vähän, liima on repinyt pois. Ja se paperi, se on sama paperi, mitä Torres on käyttänyt muuten jossain muualla kitarakorjaukseen. Pohjaseteleiden alla oleva tukipaperi viittaa siis siihen, että La Perla-nimi on ollut kitarassa jo sen alkuvuosilta lähtien. Torres on siis mahdollisesti nimennyt kitaran itse. Tähän viittaa myös toinen seikka. Torreksen verstaan niin kuin kadun loppupäässä on semmoinen vanha arvohotelli. Ja sen nimi on La Perla ja oli silloin ja on edelleen olemassa La Perla. Ja siellä oli semmoinen niin kuin hieno tila, jossa niin kuin jengi varmaan kokoontui ja siellä on hyvät akustiikat. Että miksi se kitara on La Perla ja sitten niin lähellä on semmoinen arvohotelli. Se on ihan käsittämätön, miten kaikki niin kuin sattumat niin kuin sattui just jotenkin minun kohdalle. Että mä olin siellä Japanissa ja mä soitin just vanha soitin ja mulla oli hirveän kiinnostunut noihin vanhoihin soitiin. Onko se sattumaa vai onko se vaan, että mä oon just sillä hetkellä on auki, jos mä oon siinä maailmassa ja sitten jos tulee semmoinen pieni mahdollisuus, että se ei niin vaan vilahtu ohi. En tiedä, miten se on kohtalo. Tai ehkä jopa, että se soitin niin hakee itse jotenkin niin oma tulevaisuutta. En tiedä. Sitten voi spekuloida, että ei kukaan tietää. Maaliskuussa 2023 La Perla soi ensimmäistä kertaa kunnostuksen jälkeen. Sitten kun vihdoin tuli se hetki, että me laitetaan ekat kielet siihen, niin se tuli pikkusen yllättäen mulle, kun mä oletin, että se vasta seuraava päivä me laitetaan ne kielet. Mutta Uwe vaan ei malttanut odottaa, että hän halusi vaan laittaa niin kevyesti yksi kieli. Ja sitten me yllätettiin jo, että hetkinen, tässä tulee niin hirveän voimakas. Mutta mä vaan soittelin ja oli aika hiljaa ja Uwe vähän alkoi huolestuttaa, että Rodi ei tykkää. Mä olin aika vähän sekaisin. Jos ajatellaan Perla, niin kuin helmi, se antaa tietyn mielikuvaa. Hirveän hienostunut, pieni, upea, jos valo tulee sinne, se heijastaa aina eri tavalla ja todella niin kuin sophisticated. Ja se on just semmoinen, mitä mun kopio on, mitä Uwe on tehnyt. Ja ikään kuin mä oon niin kuin näissä 13 vuoden aikana ja aikaisemminkin tietysti tavallaan niin kuin rakentanut oma musikaalinen puutarha, voisi sanoa, jossa mä viihdyn hirveän hyvin. Ja kaikki on niin kuin viimeisen päälle niin kuin laitettu näin. Ja sitten yhtäkkiä mä istunkin semmoinen niin kuin Formula 1-autossa, niin kuin täällä La Perla, tämä alkuperäinen. Ja sitten kuski on kyllä vähän eksyksissä, että miten tämä homma toimii, niin kuin mitä ei osaa mitään. Rodin kitaristikollega Jyrki Myllärinen kokeilee La Perla-kitaraa. Ja viimeisen. Niin. Yleensä bassot jää viimeisen. Ja ne yläinen tulee. Joo, ihan käsittämätöntä. Niin tää kitara tietysti niin kuin lähtee taas liikkeelle nyt ja uusia seikkailuja tulee, mutta myöskin niin kuin soittaja eli minä. Mä lähden liikkeelle. Mulla on pakko lähteä tuosta mun pikku hienosta puutarhasta pois ja katsoa maailmaa, mikä tää kitara näyttää. Ja katsopas tossa, tässä on niinku vuoristo ja
valtameriä ja syviä metsiä, niin kuin, vaikka ei kaikki aina yhtä kaunis ole, mutta siis se on elämää. No niin paljon noita niin kuin... Resonanssia. Niin, resonanssia. Kyllä. Joo, ne on tullut koko ajan enemmän. Mä veikän, että loppu ei vielä näy. Niin joo. Joo. Hurja susta. Mikä on tärkeä niin kuin isompia niin kuin huomioita? Miten sä oot? Siellä oli yksi kohta, missä se kansi oli rikki ja se oli just se, mitä lapsi lainausmerkki on tehnyt. Ja siellä sen oli liimattu epoksiliima. Sitten käy ilmen, että sen epoksin alla oli semmoinen tupajumi, semmoinen jälki. Niin ei se tarvitse kuin pieni tökkäys. Se on Todella vähän tarvii, että se on sitten siinä. Nyt voi ottaa sen lapsen kaikki syytä pois, koska se voisi olla sattuma ihan jokaiselle, kuka ottaisi kitaran vaan käsi. Niin, se olisi romahtanut. Niin. Sitten voi sanoa, että nyt 50 vuotta jälkeen tämän voi nyt vapauttaa sen. Tää niinku tavallaan soi niinku itsestään. Ja sit kuitenkin... En mä tiedä, se on kitaran äänen apoteosi. Se niinku... Apoteos. Jumalaksi julistaminen siis. Mut nyt on niinku taas niinku tulevaisuus auki tällä kitaralla. Että onneksi osoittautui niinku, siis erinomainen soitin. Ihan erilainen kuin mitä mä olin tavallaan odottanut. Mutta tässä on vaan hyvä juttu. Kesällä on Tampereen kitarafestivaalilla Suomessa eka konsertti. Sitten syksyllä se pääsee jopa mukaan ja Afrikaan asti. Ja Juan José aikoo säveltää täällä kitaralla. No, we're kind of celebrating. Yes, I think that every instrument is a sort of a window through what you can see the world. Juan José Eslava toteaa, jokainen soitin on kuin erilainen ikkuna maailmaan. Tämä on se Helmi, se kitara. Jopa sen nimi on Helmi. Pitää vaan kaivata siellä liestä pohjasta pois. Se on Helmi. La Perla, Helmi-kitaroiden joukossa. Käsikirjoitus, ohjaus ja äänisuunnittelu Hanna-Helena Kinnunen. Kitaran soitto ja äänitys Rodi van Gemert. Kiitokset Uwe Florat, Juan José Eslava, Isabel Cabanellas ja Antonio Eslava. Tuotanto Heikki Soini, Yle.